Tämä ohjevideo neuvoo sinua, kuinka voit tehdä QR-generaattorilla QR-koodeja. Mene osoitteeseen www.qr-koodit.fi/generaattori. Pääset tämän näköiseen näkymään, missä voit itse tehdä haluamasi koodin tähän tekstikenttään. Kun koodi on sellainen, minkä olet halunnut, klikkaa Luo QR-koodi. Ohjelma tekee viereen koodin, jonka voit tallentaa tietokoneellesi. Klikkaa koodin päällä hiiren oikealla näppäimellä. Valitse sieltä tallenna kuva nimellä ja valitse sijainti, jonne haluat sen tallentaa. Anna koodille sopiva tiedostonimi ja klikkaa tallenna. Tee seuraava koodi tyhjentämällä koodin sisältö ja kirjoita siihen seuraava haluamasi koodi. Jos haluat lisätä koodiin omaa ääntäsi, niin mene osoitteeseen www.recordmp3.org. Sieltä salli webikameran käyttää mikrofonia ja tämän jälkeen voit sanoa sen tekstin, jonka haluat nauhoittaa. Klikkaa Record, niin tallennus alkaa. Valitkaa jokin verbi, josta teette pantomiimiesityksen. Kun äänitys on valmis, voit kuunnella sen play-näppäimellä. Hyvältä kuulosti, voin tallentaa sen. Kun tallennus on valmis, klikkaa linkkiä, jolloin se kopioituu. Tämän jälkeen mene takaisin generaattoriin, klikkaa hiirellä koodin sisältö kentässä. Tämän jälkeen klikkaa hiiren oikealla ja liitä linkki tähän. Kun klikkaat Luo QR-koodia, generaattori tekee viereen siitä koodin. Klikkaa hiiren oikealla ja valitse tallennan nimellä. Tämän jälkeen valitse paikka, mihin haluat tallentaa ja anna koodille sopiva nimi. Mikäli haluat tallentaa koodiin koneääntä, mene osoitteeseen guarvoice.net. Tähän tekstikenttään kirjoita se teksti, jonka haluat luettavan ääneen. Tämän jälkeen klikkaa näppäintä, joka luo alapuolelle koodin. Tällä liukukytkimellä voit suurentaa tai pienentää haluamasi kokoon. Koodin päällä klikkaa hiiren oikealla näppäimellä ja klikkaa sieltä tallenna kuva nimellä. Sen jälkeen valitse, minne haluat sen tallentaa ja anna koodille hyvä nimi. Tämän jälkeen tallenna. Jos haluat lisätä koodiin linkin, joka vie jonnekin valokuvaan internetissä, voit sen tehdä näin. Mene esimerkiksi Wikimedia Commonsiin, josta voit vapaasti ottaa jaettavia valokuvia käyttöön. Klikkaa Kuvat ja kirjoita joku hakusana, jolla haluat kuvia etsiä.
Tämän jälkeen valitse paras kuva. Avaa se. Ja klikkaa nettisivu, josta kuva löytyy. Klikkaa hiiren oikealla ja kopioi linkki. Tämän jälkeen mene takaisin generaattoriin ja liitä tämä linkki hiiren oikealla näppäimellä ja liitä. Sen jälkeen luo QR-koodi. Olet luonut itsellesi koodin, joka vie tuonne kyseiselle nettisivulle. Tallenna tämä koodi klikkaamalla hiiren oikeaa ja tallenna kuva nimellä. Kun olet saanut kaikki koodit valmiiksi, on kätevää kasata ne yhdelle sivulle esimerkiksi Wordissa. Ensimmäiseksi käännä sivu vaakatasoon ja tee 3 palstaa. Tämän jälkeen kirjoita ensimmäiseksi koodi 1 ja lisää tallentamastasi kuvat valikosta ensimmäinen koodi. Kaksoisklikkaa sitä. Tämän jälkeen kirjoita koodi 2 ja lisää kuvat sieltä koodivalikosta. Kolmannen koodin saat lisätyksi samalla tavalla. Koodi 4 vei Joensuun torikuvalle, mutta siinä ei ollut ohjetta, mitä täytyy tehdä, joten kirjoita se tähän. Tämän jälkeen lisää koodi. Jos ei meinaa mahtua, voit pienentää sitä nurkasta. Nyt kun kaikki koodit ovat valmiit, voit tulostaa ja leikata nämä koodit ja käydä tekemään oppilaiden kanssa tehtävää.